voisi vähän lumia työnnellä tästä ja vähän puhiston, niin saisi tähän tästä ruveta tekemään uutta tuota säkkikassa. Ja kun yhden korman otan, niin nämä aluspuut lähtee pois. Tuosta kormasta tulloo ehkä se 3-4 säkkiä. Sillä on tuo on niin kuin täynnä silloin tuo. Pitää tuota... Mä työntelen vähän vortilla tuossa noita. Tämä on jäämässä aikanaan tuo. Nyt tuo on tuota... Semmonen se kehikko on tää. Tähän nyt tästä sun tuota... Tähän niin tuota. Pyönteen noita lumia siitä vähän ja tuolta puolen kanssa. Tässä jos tuosta reunalta, niin saa tuota, tuon säkin tuohon tuolta kyleestä.
Nytpä tästä sopii tuohon kasalle, niin tästä sivulta nostamaan tuon säkin. Ja pehmeäksi ruppee menemään nämä. Vielä tuo kauha painaa varmaan tonnin tuo oma kauhansa, niin ei noihin piikkiin kanssa ei ihan niin paljon upota. Ajattelin, että se nyt on pehmennä aika äkkiä. Eiköhän siitä nyt vielä muutama säki. Ja oikeastaan tänne nyt ei ole muuta ajoa ole vortilla kuin jos muutama säki tai säkkiä ajaa tänne, jospa teitä nyt vielä piässä. Sen verran tuo painaa, jotta se on tukin mut tulloo vielä tukin mut. Semmoinen video vielä. Se arholla vettä se kiskauttos sieltä pois. Josta kuuluu semmonen napsutus iän mikä tässä. Peltirumissa on. Tällä moottorista ei kuulu mitään. Ja kuuluu Puutosen laulu kuuluu. Kuuntelin äsken, että tämä peltirumissa on ihan niin kuin jokin osa ollut irti, mutta ei sitä ole. Nyt kun vielä pääsen pois, niin sitten on everything is good, cooking mood. Sahan jätän siihen ja huomenna sitten, huomenna siis tänä päivänä, nyt tätä katsottua sitten kun katsot tätä, niin on uamu. Tiistai uamu ja minä vielä vähän sahailen puita ja nyt iltasella sitten iltavuoro, mutta nyt on cooking mood ehkä, josta nyt ei kuitenkaan cooking mood. Jaha, katsotaan, onko tukin mut video, eli käsitys minä teiltä ikinä pois. Nelivetohan tämä on. Four wheel drive, mutta katsotaan, tukin mut. Kierrän vähän vähän kovempaa on tässä ylempänä. Raitralla on tullut mehtämällä jo saatana närreikkön. Tässä upottaa, mutta se ei kovin syvälle mene, se on kivikko on tuossa alla. Sinällä en mä nyt kiinni tähän tukkimuun. Puutonen laulaa valittaa. Kuuletteko Puutosen kauheaa laulua? Tukkimuun. Meitä on nyt. Meitäkin tukkimuun. Lihassa on merkitys. Kauhan jätään tuohon tukin puu. Aukastaan sekä tuo. Kiinnike ja jätämme sen tukin mun, jätämme tukin niin siihen tehdään. Otamme piikki. Tukin mun.
eikä minien persessä saa. Ja tämä on tullut. Tämä tähän ja huomenna jatkuu puunteko.